Ollin välissä. Ja Junnolla saa hyvän vedon. Ja pallo jää pyörimään ja paluu pallossa ensimmäinen. Vanha lähtee ja ei lähdekään. Junno pistää 4-27 ja Tornio johtaa. 0-2 pääsee Juho-Teppo Päri sekä Pirilä vielä väliin. Mutta sen jälkeen Mad Maxi kaventaa. 6-53. Jussila. Junno lähtee kokeilemaan. Atinaro. Saa hyvän vedon aikaiseksi, ottaa vielä pienen kiinni. Avaa keskeltä, löytää Alamikko Torpa, pääsee kääntymään ja saa Holmin puikoista ujutettua palloa. Lähtee itse. Harha ottaa, löytää Italo vielä ja Italo saa pienen kosketuksen ja pistää oman. Jussila saa vedon aikaiseksi ja pääsee Raikko. Raikko pääsee paluupalloon ja Kunnakselle puoleen kenttään. Voittaa kääntää keskelle. Raakipallo vielä itselle. Se vetämään. Ja saa maalin aikaiseksi. Kyllä se käy. Käy takaraudassa ja Jussila. Kolliin Jussila uudestaan. Pääsee kääntymään. Pistää Kolliini vauhtiin. Kolliin kääntää ja pistää Mad Maxin 5-4 johtoon ajassa 29. Kunnas tulee keskeltä itse. Hakee itse vedon ja saa taas kimpopallosta saa. Anha, peippaa. Lähteekö itse kokeilemaan? Ei lähde vielä. Löytää Junnon. Ja Junno pääsee kympistä vetämään. Anha. Alamikko Tervo löytää vielä Italon ja Italo siirtää pelin. Ajassa 30 tässä ole mukana. Anha. Hakee Italon kulmasta, ei pääse kuitenkaan vetämään. Saa Junnon alta mukaan, Junno saa Maanuoliaisen ja siirtää Tornion ajassa 37.01.